Suomi on valloitettu, mutta ilman laukaustakaan. Sitä ei tehty asein, vaan taloudella, mediavaikuttamisella ja poliittisilla myönnytyksillä. Tuottavat alat on ulkoistettu, luonnonvaroja ryöstetään lähes verotta ja terveydenhuolto on ajettu tarkoituksella kriisiin. Kansalaiset ohjataan maksamaan yksityisille jättiyhtiöille omalla rahallaan. Energia, ruoka, teknologia, kaikki on yksi kerrallaan siirretty ulkomaisiin käsiin. Yksi Suomen suurimmista yrityksistä menetettiin muutaman allekirjoituksen takia. Kansallisomaisuutta vietiin pilkkahintaan, maatalous on ajettu ahtaalle, elinkustannuksia nostettu keinotekoisesti. Kaiken päälle meidät ohjataan vielä maksamaan sotakoneistoista, jotka palvelevat vieraita intressejä. Media toistaa samaa tarinaa päivästä toiseen. Kriittiset äänet leimataan. Poliittinen keskustelu on korvattu tyhjillä julistuksilla. Samaan aikaan valta on siirtynyt hiljalleen pois kansan käsistä päättäviin pöytiin, joihin kansalla ei ole pääsyä. Moni kysyy jo, onko tämä enää itsenäinen maa? Missä on suomalainen johto, joka puolustaa kansaa eikä pelkää puhua totuutta? On aika avata silmät. Meidän ei tarvitse olla hiljaa eikä hyväksyä sitä, että isänmaa uhrataan velaksi, vieraille tai sodille, jotka eivät ole meidän. On aika puolustaa sitä, mikä vielä on jäljellä. Koti, perhe, vapaus ja suomalainen sydän. Suomi ansaitsee enemmän kuin hiljaisen tuhon. Tämä on kutsu havahtua ennen kuin on liian myöhäistä. Herää Suomi. Vielä ei ole liian myöhäistä.